Tervetuloa uuteen videoon. Tässä näytän, miten yhdistetään useampi maisemakuvan valotus yhdeksi HDR-tekniikalla käyttäen Photoshopin luminanssimaskeja. Miksi pitää useampi valotus yhdistää yhdeksi? Miksi ei yksi riitä? Siksi jos maiseman valoisuuden erot on esim. Pimeällä tai jos on varjoisia kohtia, niin valoisuuden erot on niin isoja, että kameran dynamiikka ei riitä näkemään koko kuvaa kerralla. Sitten pitää ottaa useampi valotus esim. 2 aukon välein tai vähän alle. Ja tässä tapauksessa tässä on valotettu etuala oikein. Sitten tässä on valotettu vesi ihan hyvin. Ja tässä on taivas. Eli nyt kun nämä Lightroomissa, niin ennen kuin ne yhdistää Photoshopin puolella, niin tässä nyt ei tarvitse tehdä mitään muuta kuin säätää ne niin, että ne kohdat, mitä halutaan käyttää, niin on sitten hyvännäköisiä, jos tarvitsee säätää vähän värikylläisyyttä ja tekstuuria yleensä jokaiseen maisemakuvaan kannattaa laittaa. Sitten nyt on iso 100 kuvattu, niin ei tarvitse paljon terävöitystä eikä myöskään kohinan poistoa. Sitten kaikkiin kannattaa laittaa tämä profiilikorjaukset, koska se pienentää vinjetointia kuvien reunassa. Ja tehdään sama sitten kaikille, mitä käytetään. Ja tavoite on saada mahdollisimman luonnollisen näköinen kuva, eli niin kuin, että siinä on kuitenkin luonnollisen näköinen dynamiikka, eli taivas on suht kirkas ja vesi on suht kirkas ja sitten maakaan ei ole liian pimeä eikä liian kirkas. Ja otetaan vaikka nämä tästä valitaan sitten Edit in Open as Layers in Photoshop. Tänne ne tulee sitten Photoshopiin tasoina. Nyt ne on tässä tasoina ne kuvat päällekkäin. Vaalein on päällimmäisenä ja pimein on alimmaisena. Sitten halutaan tehdä maski tähän taivaaseen ja veteen, eli siihen tehdään läpinäkyvyys, eli alempi kuva tulee näkyviin. Siinä kohtaa luminanssimaskit on käteviä, eli luminanssimaskit valitsee automaattisesti vaaleimmat alueet kuvasta. Valitaan ylin kuva, Channels-kohtaan Windowsilla Control, Macillä Command, klikataan RGB-kanavaa. Nyt se on valinnut vaaleimmat alueet automaattisesti. Sitten me halutaan valita nämä tummimmat alueet, eli se tehdään niin, että käänteinen valinta Shift Control tai Command I, niin nyt se on valinnut käänteisesti nämä pimeimmät alueet. Sitten täällä Channels-kohdassa painetaan maskikuvaketta
se on tehnyt maskin tänne muistiin. Se vaikka nimetään kuva 1, varjot. Sitten se laitetaan. Sitten se voitaisiin laittaa jo tähän kuvaan. Näin. Tai luminanssimaskeissa se käytännössä tekee sen kuvan vaan mustavalkoiseksi. Joten siitä jää pientä läpinäkyvyyttä tännekin, mihin ei haluta läpinäkyvyyttä. Ja sitä pystytään säätämään näin, että valitaan tää täältä ja se voidaan duplikoida eli kopioida. Sitten Image Adjustments ja Levels. Levels-säätö lisää kontrastia niin, että kun vaaleita päätä säätää, siitä tulee entistä vaaleampia yksityiskohtia häviää. Tumma pää sama juttu, siitä tulee entistä tummempia yksityiskohtia häviää. Ja nyt huomataan, että tämä on paljon peittää enemmän. Sitten poistetaan tämä tasomaski, mikä tänne jo laitettiin. Valitaan tämä uusi muokattu. Eli nyt tässä on paljon läpinäkyvyyttä tässä alkuperäisessä ja tässä muokatussa paljon vähemmän. Valitaan se, Ctrl tai Command klikataan. Sitten ylin taso valittu, siihen laitetaan maski. Ja nyt se alttia tai optionia painamalla saadaan se näkyviin. Sitä voi katsella. Sitten seuraavaan kuvaan tehdään sama juttu. Eli Ctrl Windows systeemäkissä Command klikataan RGB-kanavaa. Käänteinen valinta Shift, Ctrl tai Command I. Sitten valitaan pimeimmät alueet. Tehdään täältä maski. Sitten se nimetään kuva 2, varjot. Ja ne on täällä muistissa ne maskit ja niitä voi käyttää myös myöhemminkin. Sitten laitetaan se tänne ja nyt siinä on lähinnä aurinko pääsee läpi, eli näkyy tuolla alemmassa kuvassa. Nämä on tosi hyvä lähtökohta, nämä luminanssimaskit aina, mutta niitä yleensä pitää vähän muokata vielä sitten maisemakuvissa. Eli tässä tapauksessa halutaan taivas kokonaan tuosta seuraavasta kuvasta ja vesi myös lähestulkoon. Ja sitä pystyy sitten vielä muokkaamaan näin, että valitaan maski, ei kuva vaan maski. Siinä pitää olla tarkkana, että maalataan sitä. Sitten B, niin siitä tulee pensseli, sitten musta päästään läpi ja valkoinen peittää. Ja tässä kohtaa voidaan laittaa hardnessi vaikka 40%. Se on siis tämä pensselin reunan kovuus, että kuinka pitkä se reuna siinä on. Sitten vähän isommaksi. Sitä kun painaa ja liuuttaa vaakasuunnassa, niin pystyy zoomaamaan. Sitten välilyöntiä kun painaa, niin sitten pystyy liuuttamaan näin. Ja nyt halutaan kokonaan se näkyviin se alempi kuva.
Ja tosiaan kun painaa alttia tai optionia, niin saa tämän maskin näkyviin näin ja sitten näkee mitä tekee. Ettei mene sitten liikaa. Noin. Sitten voi kokeilla vettä maalata oikeastaan kanssa aika paljon näkyviin. Se on oikeastaan sellaista kokeilua tässä kohtaa, että minkälainen sekoitus näyttää hyvältä. Tässä kohtaa, kun vesi on vähän pimeämpää toisessa paikassa, niin vettä pitää jättää vähän näkyviin, joten kun ne ei ole kovia reunoja, niin sitten hardnessi nollaan tuolta. Sitten noin. Laitetaan tuolta oikeastaan vähän isommaksi. Sitten opacity vähän pienimmäksi noin. Sitten oikeastaan tuolla muualla se opacity voi olla vaikka 50. Noin. Sitten seuraavasta kuvasta oikeastaan halutaan vesi aika paljon näkyviin, eli valkoinen pensseli, opacity vaikka 40. Hardnessi voi olla 0. Taivasta voisi kans vähän maalata. Xää kun painaa, saa nämä pensselin värit käännettyä. Sitten laitan hardnessi 0, koska siinä ei ole teräviä linjoja. Sitten kokeillaan opacity 100%. Se on tosiaan joskus semmoista kokeilua, että mitkä säädöt näyttää missäkin kuvassa hyvältä. Joo, ja sitten vielä tuosta vähän alempaa. Ja täältä itsekseen valitsi tämän kuvan, niin olla tarkkana, että maski on valittu ja siihen maalataan. Ja sitä halutaan muokata. No. Ja tätä voi vielä hienosäätää näin,
eli läpinäkyvyyttä pienemmäksi tästä kohtaa. Ja tässä hardnessi voi laittaa oikeastaan tonne 40, koska tässä on teräviä linjoja, mitä ei haluta maalata. Noin. Sitten Ctrl tai Command S tallentaa, menee takaisin Lightroomiin. Tänne ilmestyy uusi kuva nyt automaattisesti ja tällä voidaan sitten viimeiset hienosäädöt vielä tehdä. Eli yleensä maisemakuvissa mä säädän tuota kontrastia niin, että tämä valkoinen ja vaalea ja tummempi päätuo on vähän tuolla klippaa, niin sitten se kontrasti on hyvän näköinen. Ja alttia tai optionia kun painaa, saatan puhkipalamisen näkyviin näissä säätymissä. Eli nyt se on aika valkoinen ja nyt se on vähän pimeämpi. Tämä tosiaan maisemakuvissa toimii, että se kontrasti on ihan vähän palaa puhkia, vähän puhki tummuu. Vastaavasti tällä Plex-säätimessä, kun painaa alttia tai optionia, saadaan tämä klippaaminen näkyviin. Ja nämä tosiaan värikylläisyys ja tekstuuri on myös H-kuvassa pitää lähes aina laittaa. Mutta se tehtiin jo ennen kuin mentiin Photoshopin puolelle yhdistämään. Ja nyt se on aika hyvän näköinen. Kiitos kun katsoit, tykkää ja laita kanavatilaukseen ja kommentoi mitä haluaisit jatkossa nähdä.